pisteet vaasalaisten mukaan. Maalin takana Nenonen. Nenonen pienestä kulmasta hakee laukausta, hakee myös uudestaan ja kiekko menee sisään. Siinä lipsahtaa ja Sport saa todella vahvan alun tähän otteluun. 48 sekuntia kellossa, kun vieraat siirtyvät 1-0 johtoon. Ja katsotaanpa nyt sitten. Onko se Olavi Vauhkonen maalin edustalla, joka tuosta maalin nappaa niminsä? Toinen. Toiselle puolelle Juhan Mutin virittää ja sitten lähtee laukaus. Kiekko pyörii aivan maaliviivalla, mutta pyörii kuitenkin Sportin kannalta oikealla puolella. Se osuu Iilahden patjan ja siitä lipsahtaa aivan tuohon tolpan juuren. Vesikämmen. Kiekko päätyy. Keränen perään. Ilahti irtoaa maalilta ja Keränen lähtee riistämään kiekkoa. Yrittää kääntää maalin eteen ja nyt on tyhjä maali ja peli on 1-1. Toni Koiviston rikkoo pitkän maalittoman putkensa ajassa 19.13 ja ketjun muut jäsenet Ramstedt Keränen saavat tästä syöttöpisteen. Kiekkoa päätyy, Kankaanperä vetää Hutia Ramstedt Koivistolle, tämä takaisin Ramstedille. Kiekko menee kulmaan Keräselle ja Lukon ykkönen lyö pyörityksen päälle. Marttisen laukausohjaus maalin edustalla ja se on Toni Koivisto illan toisella osumalla. Sekuntia jäljellä, tikka vasemmassa laidassa. Vauhkonen pyytää kiekkoa maalin edustalla, poikittain syöttö ja Nenonen tasoittaa. 59-20, Markus Nenonen lyö kympin täyteen tämän kauden osalta ja Sport tulee ilman maalivahtia tasatilanteeseen 2-2. Melkoinen taistelu tämä on vierasjoukkueelta ollut ja tässä tulee sitten Nenosen tasoitusmaali. Kiekon käy hakemassa Ainolin, Nenonen on menossa toisella puolella ja Nenoselle kiekko myös pelataan. Nenonen lähtee kiertämään Niskalaan, hakee rystyllä laukauksen, Lehtinen torjuu ja pelin suunta kääntyy jälleen. 2-1 on saumat jopa läpi ajoin ja tässä on Tukonen nokika Niilahden kanssa ja Tukonen ratkaisee ajassa 64-03, kauden ensimmäinen ja Lukko voittaa.